Moikka! Ajattelin tämmöisen lyhyen pienen esittelyvideon tehdä. Mulla on tämmönen kevään nopea pikaprojekti. Tai pika ja pika, mutta tää on tämmönen 70-luvun Finnmar 505 HT ja tämähän olisi tarkoitus tää perälauta uusi. Sen on lähtenyt tuolta jo ratkeilemaan irti ja samalla vähän muuttaa muutenkin tätä. Mä leikkaan tosta aika ison osan perälautaa irti ja teen ehkä, tai en perälautaa, vaan moottorikaivo pois käytännössä kokonaan ja sitten tohon tulee tasainen, sit jatkan näitä sivuja vähän, jos se vaan näyttää siistiltä. Vähän niin kuin nykyään tahtoo veneet olla, että tää on sinänsä hirveän epäkäytännöllinen, täällä ei ole minkäännäköisiä säilytyslokeroita, ei mitään uimatasoja, niin vähän sellaista käytännöllisyyttä. Ja sitten on myös tarkoitus, tää on mulla ainakin ensi kesä vielä Porvoossa, niin laittaa tonne jääkaappi aurinkopaneelit tohon katolle ja sitten oli vielä haaveissa, että sais vähän suurinta sallittua konetehoa nostettua tässä samalla kun tätä remonttia tekee, niin tehdään tosta perälaudasta tukeva ja niin kuin näkyy, niin tää on aivan pyöreä, niin täytyy toi moottorikohan tai siis hissi, hän tähän tulee, niin sen kohta laminoida sitten suoraksi, että siihen saa hyvin hissin kiinni ja hissin perään sit moottori. Ihan manuaalit, ei tästä mitään vauhtivenettä tehdä, mutta kuitenkin vähän saadaan konetta kauemmas perälaudasta ja pikkasen ylemmäs, niin katsotaan miten käy, mutta mä alan nyt puuhia, eli käytännössä tosissaan ensin leikataan tosta iso palanen takakantta pois. No niin, on saatu vähän perälautaa, tai itse asiassa koko kantta otettua vähän auki, kun tarkoitus vähän muutakin tehdä tähän samalla. Ja nyt siltä näyttää, että ihme, että siinä on 90 Nelari Merkur pysynyt kiinni tässä perälaudassa. Ja tähän juontaa ehkä, no osin jo ne aivan ruostuneet mustat pultit, millä oli kiinnitetty se rosteri tohon, tämmönen rosterilista tohon perälautaan, mutta tässä on niinku, en voi käsittää miten tää on tehty tälleen, että tässä on niinku, tätä ei ole kuidutettu umpea ollenkaan tätä vanerin yläreunaa, vaan se on niinku jätetty auki. Siellä menee tällainen, silloin kun on kansi ja pohja liitetty yhteen, niin silikonisauma tai joku vastaava, en tiedä mitä on käytetty. Mutta tää on niinku, tässä ei ole mitään muuta kuin ihan pelkkä puu ja sitten tässä on niinku yläosa kiinni. Se on varmaan tähän saumaan asti, niin tää on ihan pelkkää mahvi. Ei tässä ole kuitua ollenkaan. Niin en yhtään ihmettele, että on päässyt vähän purkin perälauta happanemaan. Nää on aina tällaista. Ajattelen, että pääsis vähän helpommalla, mutta tästä taisikin tulla aikamoinen työmaa. Eli tosissaan, jos satut omistaa tämmösen Finnark 505 HT-veneen. Tää on ilmeisesti vähän vanhempaa mallia, niissä uudemmissa on vähän erilainen toi kylkilinja tossa, mistä nuo penkit tulee, mutta tää vanha on aina kiinni. Kyllä tää siltä näyttää, että ei tätä ole koskaan kukaan auki ottanut ja mitä tehnyt, niin on mukava yllätys todennäköisesti tiedossa. No niin, tossa on vielä toisen puolen ponttooni avattu, niin tuollakin, niin ei siellä ole lasikuitua, ei siinä ole edes maalia tossa perälaudan vanerin niin kuin toisella puolella. En tiedä mitä tässä on ajateltu, kun tätä on tehty tätä venettä. No niin, siinä on nyt yksi Finnark 505 HT perälauta. Suurin piirtein sain
tyhjättyä ja tuolta nyt jäi vähän, mutta täytyy joskus viimeistellä. Tässä oli niin kova urakka, että nyt ei kyllä jaksa kerta kaikkiaan enää jatkaa, mutta ei siinä mitään. Viikon päästä uudestaan. Loppupäivä menee lepopäivän pyhittämiseen. Palataan.